Mikko tässä Trukkitimniiniltä, moikka! Me myydään ja vuokrataan trukkeja monipuolisesti läpi koko maan. Usein viesti koneen käyttäjiltä on, että toimittamamme käytetty trukki onkin kuin uusi. Tuus katsomaan, kuinka meillä valmistellaan trukki uuteen työtehtävään. Työkone on saapuessaan usein käytönjäljiltä likainen ja naarmuinen. Tämän vuoksi trukille tehdään pintapuolinen kunnostus. Meistä on mukava toimittaa siistejä ja hyväkuntoisia työkoneita. Maalaamossamme koneet puhdistetaan ja pinta käsitellään uudelleen. Pintakäsittelyssä trukin rikkoutuneet osat, kuten istuinpehmusteet ja lasit, vaihdetaan uusiin. Lisäksi trukki hiotaan ja maalataan uudelleen. Kuluneet renkaat vaihdetaan aina uusiin. Lisäksi, jos asiakkaalla on toiveita renkaiden suhteen, ne otetaan huomioon. Sähkötrukkien osalta akut regeneroidaan erillisellä regenerointilaitteella. Laitteella saadaan akun kunnosta kennokohtainen tieto. Lisäksi akun varauskykyä parannetaan. Vaurioituneet kennot vaihdetaan aina uusiin. Pintakäsittelyn jälkeen trukki ajetaan korjaamoomme, jossa kokenut mekaanikkomme suorittaa koneelle kattavat tarkastukset ja koeajon. Koeajon pohjalta trukille tehdään kattavat korjaukset, huollot ja viantarkastukset. Tämän jälkeen uudella koeajolla varmistamme, että kaikki toimenpiteet ovat suoritettu onnistuneesti. Asiakkaan ottaessa yhteyttä kartoitamme aina yksityiskohtaisesti trukkitarpeet ja tarjoamme sopivia ratkaisuja. Usein räätälöimme koneeseen asiakkaan toiveiden mukaan erilaisia lisävarusteluita, kuten haarukkalaitteita, hydrauliikkaa, renkaita ja turvavarusteluita. Palautusoikeus, vaihto-oikeus ja pitkä takuu tekevät hankinnasta tilaajalle riskittömän. Sitten valitaan sopimusmalli, osto, rahoitus tai vuokraus. Ja lopuksi päätetään toimitusaikataulu. Trukit ja yleisimmät lisävarusteet löytyvät meiltä varastosta, joten saatte koneen nopeasti käyttöönne. Ja sitten ei muuta kuin kovaa ajoa. 40 vuotta toimineen perheyhtiömme yksi tärkeimmistä periaatteista on laatu. Haluamme, että asiakkaalle jää sekä myyntipalvelusta että tuotteesta positiivinen fiilis. Näin työ on meille merkityksellistä ja asiakassuhteet pitkiä sekä miellyttäviä. Tervetuloa trukkikaupoille!